tässä on se kuuluisa patsas sitten siellä parkissa. Mikä tää patsan nimi oli? Eikäkö tota niin, tää parkin nimi? Vigelisparken vai mitä? Tuonnepä oli tuommoinen patsas sitten. Täällä oli 10 bussia nyt, kun me täällä oltiin pyhä aamuna. Oli ihmisiä paljon. Kuulostaa, että japanilaisia paljon täällä. Totta, minusta justiin kova. Oli siinä kuvia paljon. Oli paljon täällä nyt ihmisiä. Täällä oli kuule ihmisiä, iso, kauheasti turisti. Tuonne se jatkuu tuonne kauas, siellä on vesiputouksia ja vaikka mitä. Siellä on ihmisiä tuolla vielä enemmän. Siinä oli hieno vesipatsas.
sitten sä otat kuvia? No mä otan yks kuvaa tuossa. Että ihmisistä kuvia. Täällä on monen maalaisia. Espanjassa ja Japania. Näyttää ole. Oli siellä joku. Joku ihminen tietenkin. On mukava katsoa, kun ihmisiä liikkuu.